olihan toi heti ensimmäinen liigamatsi, niin kyllähän se huomasi sen eron saman tien niin kuin noista junnumatseissa, että siellä on niin kuin yleisöä ja sisääntulossakin siellä on valot sammunut ja yleisö huutaa, niin kyllähän siinä oltiin ihan fiiliksissä, vaikka vähän jännittikin. No miten on vaikuttanut toi urheilu tuohon koulunkäyntiin, mitä haasteet sulla on? Muista tilata Liiga läpimurtokanava ja laita samalla ilmoitukset päälle, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta jaksosta. Morjes, se on Aatu Jämsä Lahden pelikanssista ja nyt mä näytän teille, miten tää ilma vei. Siinä on kaksi eri tekniikkaa, miten tehdä se. Toinen on, että sä painat lavan kämmenen siihen kiekkoon, että se nousee lätyksi. Ja sitten on se toinen taktiikka, miten mä teen se, että mä vaan niinku slaidaan sen lavan sen kiekon alle ja mä pyöräytän sen maahan. Lahden Pelicans on profiloitunut Tommi Niemelän valmennuksessa nuorten, läpimurtoa tavoittelevien pelaajien hautomoksi. Yksi lahtelaisjoukkueen nuorista lupauksista on toisen polven Pelicans-kiekkoilija, NHL:ään varattu ja tulokaskauttaan liigassa pelaava Aatu Jämseen. Pelannut koko ikäni täällä Lahdessa. Aloitin silloin 4-vuotiaan mennyt kiekkoreippaan kiekkokouluun ja sitä kautta sitten nyt ollaan täällä liigassa ja onhan tää nyt hieno homma, että pompannut tänne miesten mukaan, että pienen kattonut tuo fanikatsomusta ja huutanut niitä kannatuslauluja ja nyt pääsee ite hyppää tonne aski. Omasta mielestä oma läpimurto olisi hyvä tällä kaudella, että ottaa pelipaikan tosta ja pääsee niinku pelaa ihan runsaasti näitä miesten matseja, että se varmasti mua sit auttaa eteenpäin menemään. Tuntuu, että tällä hetkellä on vaan kaikista isoin tavoite ja paras, ottaa sen paikan tosta ja pääsee pelaamaan paljon matseja. Pelipaikan ottaminen vaatii arjessa levot, ravinnot, ropahuollot ja sit ihan vuosi niinku voiman reenaaminen, et pärjää sit kaksinkamppailussa tuolla, mikä on varmasti mulle iso kehityskohde. Pelicansin joukkue on tälläkin kaudella yksi liigan nuorimmista. Meillä on aika kova kilpailu tosta pelipaikoista, meillä on siinä aika monta samaikäistä laitahyökkääjää ja Höylö on sanonut, että arki ratkaisee, että tekee vaan hommia arjessa kovaa, niin eikä edes pelipaikka sieltä tule. Mä oon nyt päässyt ensimmäiset liigamatsit pelaamaan ja no hyvältä on tuntunut, että ekas matsis Ode ja Henkankaan meni aika hyvin, että saatiin paljon tontteja luotua ja sitten ensimmäinen maalikin tuli siinä ekas matsissa, että olihan se ihan huikea fiilis. No Ike tuli vaihtoa siinä keskialueella ja hyppäsin kentälle, niin olisiko Kokkonen heittänyt heti lätyn lavaa siinä keskialueella ja sitten siinä oli 2-2 hyökkäys. Haastoin pakista ohi ja ammuin kerran takapatjaa, sitten kiersin maaliin ja sitten veska oli jäis, niin katsoin, että ylhäällä on tilaa, niin sitten rystyllä nosti ylös. Liigan ja U20 SM-sarjan erot ovat tulleet Aatulle varsin nopeasti selville. No olihan toi heti ensimmäinen liigamatsi, niin kyllähän se huomasi sen eron saman tien niin kuin noista junnumatseissa, että siellä on niin kuin yleisöä ja sisääntulossakin siellä on valot sammunut ja yleisö huutaa, niin kyllä siinä oltiin ihan fiiliksissä, vaikka vähän jännittikin. Junnumatseihin verrattuna se liigapeli oli niin kuin, vauhti oli kovaa ja kamppailut kovaa ja siellä pitää niin kuin, puhua paljon enemmän ja semmoista taktista niin kuin, käydä, vaikka ennen kuin mennään kentälle, jos siinä on vaikka mainoskatko, niin siinä niin kuin, käydään läpi, että mitä seuraavasta aloituksessa tehdään. Jos vertaa junnupeleihin, niin kyllähän se on paljon taktisempaa ja pitää käydä paljon enemmän läpi noita, että jokainen tietää, mitä siellä pitää niin kuin tehdä. Matias Rajaniemi teki viime kaudella vahvan läpimurron liigakaukaloihin ja oli yksi Pelicansin isoimmista onnistujista. NHL:ään varatulle ja alle 20 MM-kisoissakin pelanneelle puolustajalle kertyy myös tärkeää kokemusta uran ensimmäisistä pudotuspeleistä. Joo, no olihan se
hienoa, kun joukkueella kulki ja sitten itsekin kulki, että päästiin pitkälle ja playerit oli hieno kokemus, että en ollut oikeastaan koskaan itse pelannut niin kuin kunnon playeripelejä, että oli kyllä hieno kokemus. No en mä sanoisi, että se yllätys oli, että me kuitenkin niin kuin joka päivä tehtiin hyvin töitä ja meillä oli hyvä joukko kasas, niin kyllä meillä oli ihan niin kuin olisi ollut rahkeet vielä enempääkin. No siinä oli ehkä peleissä oli sellainen tietynlainen jännitys ja niin kuin joka tilanne niin kuin ratkaisi. Tietynlainen pieni jopa sellainen pelko, että ainakin että ei, nyt niin kuin pitää ottaa vähän tarkemmin ja pelata joka tilanne niin kuin tarkemmin. Silleen varmaan niin kuin ero perusrunkosarjapelistä. No kyllähän sitten vähän sellainen katkera jäi, että vielä se vikapeli oli vielä silleen niin kuin meidän hallussa, että vähän sitten ei ihan niin kuin poukka kestänyt loppuun asti, että se oli kyllä vähän niin kuin karu lopetus meidän kaudelle, mutta tänä vuonna päästään sitten uudestaan taas koittaa. Siitäkin pikkusen ehkä sellaista niin kuin ensi jännitystä lähtee siitä, kun on käynyt sen läpi, että nyt voi ehkä enemmän niin kuin vielä niin kuin nauttia sitten niistä playeriajoista, jos ja kun päästään sinne tänäkin kautena. Niin. Nuorten liigapelaajien arkeen kuuluu usein myös opiskelu. Pelaamisen ja harjoittelun lisäksi pitäisi pystyä löytämään riittävästi aikaa myös koulun käynnille. Annetaan Rajaniemen ja Topias Vilenin itse kertoa, miten he ovat yhdistäneet huippu-urheilun ja opiskelun. No miten on vaikuttanut toi urheilu tuohon koulunkäyntiin? Mitä haasteet sulla on ollut? Nohan nämä reenejät silleen, että ei niinku koulun penkille pääse, että pitää nettilukion puolella tehdä noin kaikki kouluhommat. Nämä reenit on siihen aikaan, että se menee just päällekkäin koulun kanssa. No joo, jos A-junnuissa pelaisi, niin kyllä pystyisi käydä ihan normaalisti koulua. Just silloin, kun mä pelasin A-ssa pari kautta sitten, niin kävin ihan normaalisti kouluun siinä ohella. Et oikeastaan aamulla oli aamureenit, sit siitä suoraan kouluun meni ja koulusta suoraan takaisin reeneihin. Se on aika pitkiä päiviä tullut siihen. Kyllä se automaattisesti vaikuttaa jompaa kumpaa silleen, että jos keskittyy lätkää pelkästään, niin sitten se koulu kyllä kärsii siinä. Ei koulu pysty silleen käymään niinku normaalista tahdista tai niinku yhtä huolella. Silleen, se paljon vaikeampaa ainakin itsellä ollut. Kyllä mulla ainakin se koulu niinku tuo sitten, että on jotain tekemistä siellä kotonakin, ettei vaan mene niinku kännykään olemiseen, että tasapainottaisi arkea ihan hyvin. Kyllä mä ainakin tuntui silloin, kun oli ihan koulussa niinku paikan päällä, niin oppi kyllä silleen paremmin ja oli paljon helpompaa. Et just yksin oikeastaan joutuu nyt tekemään kaiken, niin olisi paljon työlämpää ja vaikeampaa, mutta kyllä siitäkin selvii, kun jaksaa vaan yrittää. Sitten kyllä voi kysyä aina apua, että kyllä siellä opettajat on silleen läsnä, että pystyy myös auttamaan, jos tarvitsee. Mulla on ainakin silleen, että kyllä mä niinku siellä paikan päällä, niin kun opettaja selittää, niin kyllä mä opin silleen paremmin. Että ei toi niinku optimaalisen niinku mun oppimisen kannalta ainakaan toi nettilukio, mutta se nyt on vähän pakko silleen nyt suorittaa, jos haluaa sen lakin päähän. Mulla ainakin toiminut yllättävän hyvin, että opot just koulussa, että antaa just suorittaa niinku itsenäisesti yllättävän paljon. Oli alkuun vähän kysymysmerkki, että heittääkö suoraan vaikka menee se, että joutuu menee niinku aikuislukio tai nettilukio suoraan. Et aika suostuvaisia ollut rehtori ja opot ja muut opettajat. Alkukausi on ollut Vilenille ja Rajaniemelle kiireistä aikaa myös kaukalon ulkopuolella, sillä molemmat osallistuivat syksyn ylioppilaskirjoituksiin. Joo, no just oli tossa. Eilen oli kirjoitukset. Yhteiskuntaopin kirjoitin siinä ja tuntui kyllä iteltä ainakin, että meni ihan ok. No mulla oli kans jo eilen. Sama aika oli reaaliaine. Mä kirjoitin terveystiedon. Oli se, meni silleen ihan jees. Saa nyt nähdä, mitä sieltä tulee. Mut kyllä mä uskon, että ihan hyvä. Aika paljon tuli luettua kuitenkin siihen nähden. Melkein joka päivä pyrki lukemaan vähän. No mulla silleen, ei koton oikeastaan tuu silleen mitään isompaa painetta. Kukahan tekee vaan parhaansa ja silleen, mutta mä kyllä silleen, että on aina ollut se mielessä, että pitää koulut käydä kunnolla kuitenkin loppu, ettei toi jääkiekkuurakaan ihan loputtomiin kestänyt.
siellä on ihan hyvä olla pohjalla jotain, ettei jää ihan tyhjän päälle sitten sen jälkeen. Joo, no ei vielä ole mitään sellaista niinku valmista plan B:tä, että hoitaa nyt ton koulun tosta ja sitten kun ei enää pelaa lätkää, niin sitten voi miettiä, että mikä juttu sitten kiinnostaisi. No mä en vielä tiedä, että silleen avoin yliopisto on sellainen vaihtoehto, mitä pystyy silleen aika samalla ja suorittaa, mitä nyt on suorittanut tuota lukioa netissä. Et ei ole pakko olla niinku ihan paikan päällä, että niitä opintoja ja luentoja voi käydä niinku netissä. Et se on ollut mielessä, että se voisi olla yksi vaihtoehto, mutta en sitten tiedä, mitä siitä tulee. Täytyy vähän miettiä vielä sitä. Uusi liigakausi on täydessä vauhdissa ja myös yleisö on palannut katsomoihin. U20-pelaajat ovat olleet isossa roolissa heti alkukauden otteluissa. On aika nostaa esiin kuukauden onnistujat ja valita syyskuun läpimurtopelaaja. Joni Jurmon startti Jukuri-paidassa on ollut vähintäänkin lupauksia herättävä. Viime kaudella Jypissä liigadebyyttinsä tehnyt puolustaja on noussut Olli Jokisen valmennuksessa joukkueen eniten pelaavien puolustajien joukkoon. Jurmo on päässyt väläyttelemään taitojaan myös ylivoimalla ja iso rooli on näkynyt myös Jurmon tilastoissa. NHL-seura Vancouverin varaama puolustaja teki liigauransa avausmaalin IFK:n vieraana ja Jurmo merkkautti syyskuun liigapeleissä komeat tehot 1+3. Kärppien juniorimylly tuottaa vuosi toisensa jälkeen liigajoukkueeseen uusia talentteja. Tämäkään kausi ei ole poikkeus. Ville Koivusen tulokaskausi liigajäällä alkoi loistavasti, sillä Kärppä kasvatti teki syyskuussa 6 pelissä 2 maalia ja yhteensä 4 tehopistettä. Käynnissä oleva syksy on ollut viime kaudella nuorten SM-liigassa ja alle 18-vuotiaiden MM-kisoissa loistaneelle Koivuselle muutenkin ikimuistoista aikaa, sillä Koivunen teki elokuussa 3-vuotisen NHL-tulokassopimuksen Carolinan kanssa. Edellisten nuorten MM-kisojen parhaaksi puolustajaksi valittu Topi Niemelä oli syyskuun pelien jälkeen liigan pakkien pistepörssissä komeasti 7. Niemelä merkkautti 7 peliin tehot 1+5 ja sai peliaikaa lähes 19 minuuttia per ottelu. Niemelä oli liekeissä varsinkin vieraspelissä Ässiä vastaan, jossa hän saalisti 3 syöttöpistettä. Toista kautta Kuopiossa kiekkoileva Juuso Mäenpää on ollut yksi Kalpan pirteimmistä pelaajista alkukauden aikana. Pienikokoisen ja ketterästi luistimilla liikkuvan hyökkääjän uran ensimmäinen liigamaali syntyi KK:ta vastaan onnekkaasti, mutta hei, kaikki lasketaan. Mäenpää liekehti syyskuun lopussa peräti 6 pelin pisteputkessa ja oli 6 tehopisteellä U20-pistepörssissä 2. Stop the Press. Alkukauden kuumin nimi ja syyskuun läpimurtopelaaja tulee Jyväskylästä. Jypin 17-vuotias junnutähti Joakim Kemel oli syyskuun kääntyessä lokakuulle koko liigan pistepörssissä 2. ja maalipörssin jaetulla kärkipaikalla. Ensi vuoden NHL-draftissa varattavissa oleva Kemel on aloittanut liigauransa ryminällä ja noussut hämmästyttävillä otteillaan kahvipöytäkeskusteluiden kuumimmaksi puheenaiheeksi. Huhut Jyväskylästä kertovat, että Jypin toimistolle on jouduttu hankkimaan 2. puhelin lisääntyneitä haastattelupyyntöjä varten. Joakim Kemel on valintamme syyskuun läpimurtopelaajaksi. Onnittelut! Seuraavassa jaksossa. Tuota ei sitten kuvata, se leikataan pois.